Terve kaikille! Mun nimi on Isto ja ikää mulla on 40 vuotta ja asun täällä Kymenlaaksossa Kotkassa. Nyt olisi tarkoituksena alkaa laittaa itteeni kuntoon ja kasvattamaan lihasmassaa. Treenaamisen aloitin viime vuoden lopulla, eli aloitin käymään ihan sellaisella perusaloittelijoiden ohjelmalla, missä oli 2 kertaa viikossa vaan treeni ja tehtiin 2 sarjaa kaikkea. Sitä tein muistaakseni ensimmäiset 3-4 kuukautta tosi tasaisesti. Ihan vaan totuttelin taas siihen treenaamiseen ja salilla käyntiin, että sais rullaamaan sen homman. Ja se meni tosi hyvin. Sitten sen jälkeen rupesin pikkasen lisäämään sitä treenien tehoja. Eli tällä hetkellä treeni on semmonen, että käydään joka toinen päivä salilla, 3-4 kertaa viikossa, riippuu miten ne päivät sattuu. Ja se treenin runko on rakennettu silleen, että siinä on pääliikkeet, kyykkä ja maastaveto. Nyt tällä hetkellä en tee rintaa ollenkaan, eli penkkipunnerus on tällä hetkellä pois, mutta jossain vaiheessa sekin tulee toivottavasti takaisin treeneihin, koska olkapäät vähän reistailee. Niin se on rakennettu silleen. Eli mulla ei ole ollut mitään aiempia tavoitteita. Lähinnä oli vaan tarkoitus ruveta käymään salilla, että saa jotain liikuntaa, koska joka päivä oli sellainen tunne tuolla takaraivossa, että nyt pitäisi alkaa jotain tekemään. Ja se tuntui tosi rasittavalta. Niin sit loppujen lopuksi keksin nyt ton kuntosalin, että se oli ihan extemporea, vaan otin sen tutustumiskäynnin ja rupesin siellä käymään. Ja en laittanut siihen mitään muuta tavoitteita, kunhan vaan, että jotain liikuntaa, säännöllistä liikuntaa saisi alettua harrastettua. Eli päätavoite on nyt tässä, että saadaan se 5 kiloa sitä pihviä tonne tulemaan. Ja lihasmassa täytyy tulla mittauksissa olla sitä puhasta lihasmassaa kertynyt se 5 kiloa, eli se on nyt tavoite. Ja se tavoite pitäisi nyt saavuttaa vuoteen 2025, onko se nyt huhtikuuhun, laitetaan kesäkuuhun mennessä, niin sitten siihen tulee se vuosi, koska nyt on jonkun verran kädetty treenaamaan ja aloitettu jo massaa ottamaan, niin katsotaan. Ja se tavoite on sen takia tärkeä, että jos ei ole tavoitteita, niin mulla hyvin nopeasti on huomannut sen itsestäni, että mulla lähtee se mielenkiinto siihen koko harrastukseen. Että tykkään siitä, että mulla on tavoitteita ja päämääriä, mitä kohti painaan, mitä seuraan, että lähenenkö niitä, muuten se motivaatio katoaa. Ja sit se on hyvä, kun on niitä päämääriäkin, niin sit sen huomaa, että kuljetaanko me nyt oikeaan suuntaan vai pitääkö tehdä muutoksia, muuten oltais vähän se niin kuin tuuliailulla vaan tuolla ja katseltaisiin minne mentäisiin, että se tuntuisi vähän se hölmöltä. Mulle on aina tosi tärkeää motivaation kannalta, että mulla on jotain tavoitteita. Niin laitettiin nyt toi 5 kiloa lihasmassaa vuodessa sen takia, että se pitäisi olla aika realistista saavuttaa vielä myös 40-vuotiaana. Tietysti jos se olisi parikymppinen, niin se olisi huomattavasti helpompaa, mutta kyllä se pitäisi 40-vuotiaanakin onnistua, varsinkaan kun ei nyt hirveästi ole sitä kuntosalitaustaalla takana. Mutta mun ruumiinrakenne ei kumminkaan ole mikään sellainen, että lihas tarttuisi tosi hyvin, että on vähän pitkä ja sellainen solakka ennenpä ruumiin rakenteelta, niin mullahan ei mitään välietappeita sitten tässä tavoitteessa ole, että nyt se menisi silleen, että nyt kasvatetaan silleen painoa, että dieettasin tuossa aikaisemmin, paino oli parhaimmillaan tai laski vähimmillään 82,5 kiloa ja rasvaprosentti oli silloin jotain 14 ja silloin mulla oli 40,6 kiloa taisi olla se lihasmassa, jotain sitä luokkaa, en muista tarkkaan. Ja nyt on sitten ruvennut ottamaan taas sitä massaa. Tavoite olisi, että kasvatetaan sen 92, sen jälkeen käydään sen inparissa, katsotaan paljon se rasvaprosentti on. Jos on edelleen joku 18% tai jotain tällaista, niin sitten sen jälkeen voidaan vielä vähän sen jatkaa, mutta jos se nousee sinne 20, niin sitten aloitetaan kyllä dieetti taas hyvin nopeasti ja koitetaan puottaa se sinne 14. Tällä hetkellä, mitä treenisuunnitelmia valmisteluja on tehnyt, eli treenisuunnitelma on, niin kuin olen jo kertonut, se 3 kertaa viikossa käydään treenaamassa. Tällä hetkellä se on hyvin paljon jalkapainotteinen johtuen olkapäistä,
mutta pystyn treenaamaan selkää, hauiksi, ojentajia ja kyykkä, maastaveto, vatsaa, tollaista pystyn nyt tekemään. Ja ruokavalio on muutettu silleen, että ollaan plus 600 kaloria päivässä. Ja proteiiniä pitäisi tulla noin 2 grammaa painokiloa kohti. Vai paljonkohan sitä nyt tulisi, 160 grammaa vähän yli. Ja se on muutenkin katsottu silleen, että se on suht koht hyvä se ruokavalio. Eli syödään säännöllisesti aamupala, välipala, lounas, päivällinen ja iltapala. Ja siellä on vihanneksia ja hiilihydraatteja ja rasvoja, ollaan ne katsottu kohilleen. Ja lepoa pitäisi tulla tarpeeksi. Koitan nukkua sen 9 tuntia vuorokaudessa. Ja treenien välit pitäisi olla sopivat, että kerkee palautumaan. Ja koitetaan nyt välttää kaikkea muuta ylimääräistä turhaa liikuntaa, että jätetään kropalle se aika palautumiseen. Elikkä tää saliohjelma on tällä hetkellä saanut siihen avustusta, että kuka sen teki. Se oli sellainen yksi fysioterapeutti naprapaatti, niin häneltä sain nyt ohjeet, että tämän pitäisi olla sellainen tosi olkapääystävällinen treeni, kun on noissa olkapäissä ollut vaivaa. Muuten sitten en ole paljon, nopeasti katsottiin salin liikkeet, että suurinkin piirtein teen ne oikealla tekniikalla, mutta en meinaa käyttää mitään personal trainer palveluita sen enempää, jos ei nyt sitten tule tarve siihen. Tuo ruokavalio on joskus aikoinaan, tuon ruokavalion pohja on otettu jostain juoksuohjelmasta, missä piti kasvattaa juoksukuntoa joku, mikä on tässä moni vuosia sitten tehty. Että sitä on itse muokkailu vaan silleen, että siinä täsmää ne proteiinin saannit ja rasvat ja nämä kaikki. Että se olisi silleen hyvä. No makrot täsmää. Että aika omatoimisesta tässä nyt on menty, että en tiedä, että olisiko kumminkin järkevämpää pyytää jotain suurempaa apua, mutta kyllähän tuolta YouTubesta saa nyt aika paljon noita neuvoja, mutta sielläkin on kyllä hyvin ristiriitaista toi, että toiselta saat toista ja toiselta toista neuvoa, että nyt jos teitä kiinnostaa seurailla mihin suuntaan tässä nyt mennään, niin pistäkää ihmeessä, kun pistän noita treenivideoita, missä noita liikkeitä tee ja kaikkea muuta, että jos mulla on jossain tekniikassa vikaa tai että syönkö liian huonot, syönkö liian vähäiseen ja erityisesti jos osaatte sanoa noihin olkapääjuttuihin ja kaikkiin jotain neuvoja, miten ne pysyy hyvin kunnossa, että jaksaa treenata ja pystyy tekemään liikkeet hyvin, niin ehdottomasti laittakaa kommenttia ja neuvoja kaikesta, mitä ikinä tiedätte, niin minä luen niitä mielellään, koska on aika nyyppä näissä hommissa vielä. Ja tuu varmaan olemaankin vielä hyvin pitkän aikaa. Kiva, jos jaksoitte nyt kuunnella näitä höpinöitä tästä eteenpäin, että tosi kiva, jos jaksatte olla tässä mukaan seurailemaan, mihin menee. Että tämähän nyt oli tarkoitus, että teen tästä itselleen vähän se tällaista muistioa ja videoklippiä, jos tämäkin niin motivoisi jaksaa jatkaa, että laittaa vähän videoa tänne YouTubeen. Että katsotaan nyt, tällä hetkellä on kesäloma menossa, että miten tässä nyt sitten pystyy tekemään näitä videoita ja että säännöllisesti tulisi teillekin jotain kivaa matskua. Mutta hei, kiva kun jaksoit katsoa ja kommentoi ehdottomasti ja pistä seurantaa tää homma. Palaillaan. Kiitos.